Terve kaikille. Mä olen Ville Lahden kaupungin kirjastolta, tällä hetkellä täältä kotitoimistolta. Ajattelin, että voisin tarjota ideaa, miten saisi tätä mahdollista tylsyyttä vähän valaistua. Uusiin asioihin tutustuminenhan voi aina olla hauskaa ja kiinnostavaa. Ja musiikki varsinkin voi avartaa, auttaa vähän pääsemään neljän seinän sisältä ulos ainakin henkisesti. Uskon, että Mika Vainion tuotanto saattaa olla useimmille aika vierasta vielä. Hän on siis suomalainen, maailmalla hyvinkin tunnettu elektronisen musiikin artisti. Hän tosiaan tuossa vuonna 2017 menehtyi vähän mystisissä olosuhteissa. Joka tapauksessa hänestä julkaistiin vuonna 2019 tämmöinen muistokirja. Aluksi Iso-Britanniassa ja nyt on sitten myös meillä kirjastossa. Tässä on kirja ja mukana CD. Ilmeisesti joku keikka. Hyvin mielenkiintoinen. Mutta tosiaan tämä on enemmänkin kuin mikä elämänkerta, niin tämä on tällainen muistokirja. Tässä muun muassa tämmöinen Paul Smith, Blast First-levyyhtiön tuottaja ja perustaja, joka saattaa olla jollekin tuttu. Kuitenkin niin hän esimerkiksi muisteli Mikaa. Mika ja hänen musiikkinsa kosketti monia ihmisiä ympäri maailmaa, ja minua on mietittänyt, miten he ovat kokeneet menetyksen ja kiintymyksen. Ehkä tämä kirja auttaa meitä ymmärtämään sellaista, mitä emme tienneet aiemmin. Täällä on tekstiä erilaisista yhteistyökumppaneilta, ja muistelee sitten, että täällä on kuvia ihan tällaista perhealbumiosastoa. Kuvia maailmalta ja kertomuksia reissuilta. Sitten täällä on diskografia. Hän teki omalla nimellään kymmeniä levyjä. Sitten yksi artistin nimi on tällainen norjalainen Ö, jolla teki useita levyjä. Ehkä tunnetuin on Pansonic, jolla on myös paljon levyjä tehty. Näitä löytyy meiltä kirjastolta paljon, toki sinne nyt ei pääse, joten kerron, että niitä löytyy myös Spotifysta ja YouTubesta. Ja hauskoja hetkiä uuden musiikin parissa. Kiitos, hei!